Ja jumalauta, ylössäkin herra! Tervetuloa tänne vaan! Kalevi 2010 viime partiin! Hienoa! Mennään ykköstä matkaa pimpempään, kun sinne lentää kuminpalas ja asfaltti on tulessa! Kuminpalaset savua asfaltilla, mitä helvettiä! Kännissä liimatut taarat aivan vinossa, mustaa tulee putken päästä, sillä Pensa pelaa. Ja on isoa 5 ihana kuulee M-tason rajoittaus pari kertaa saatais vielä sieltä. Pikkus oli herkkä Evi on siellä niin raavaa. Vittu se on onnellisen näköinen. Meinaakset riittää?